Se on Tapio T. Terve moro, huomenta. Tänään ajetaan Pyöräilyseuran retkijaoston perinteinen loppukevään tai alkukesän Brevet 200 koodinimellä Pikkulintu reittimme lintumaisen olomuodon johdosta. Mukaan lähtee Pyöräilyseuran retkijaoston porukkaa Juha ja Laura. Tervetuloa kyytiin. Sää on viileä, päivän varustus, rando merino, tuulitakki, ajosortsit ja tuulihousut, sukat ja kengät. Eilen on ollut hellettä. Tänään on tämmönen, sanoisin lonkero harmaa neutraali, ei sada eikä paista, kirkkalla ajolla siellä mennään. Se on oikeastaan hyvä keli, semmonen ajokeli. Espoo, Vanhakartanon tie. Siellä on järvi. Siellä on retkijaosto. On muuten mukava, kun on vaihteita. Kyllä tuota mäkiä on kummasti auttaa. Pitkästä aikaa Velskolan tie, vanha kunnon. Tällä kertaa vaihteilla. Tietokone ilmoitti, että nousu valmis. Se mitä näen silmilläni pitää sen kanssa yhtä. Ja Laurakin saapuu. Mukava lasku, sen jälkeen tämä. Joo. Velskola selvitetty ja nautittu. Nyt kohti Nurmijärveä ja siellä sitten eka kontrolli 60 kohdalla Littilisä paistopiste kutsu. Aika mukavaa ajoa tänään. 43 kilsaa. Nyt olemme Nurmijärvellä lepsämässä. Päivää. Laura sieltä vielä kyytiä. Voisin syödä sokeria. Syödään sokeria. Kohta 1/4 takana koko reissusta ja kulunut aikaa 2 tuntia 25 minuuttia. Kello pyörinyt koko ajan. 47,6 on tarkka lukema. Keskinopeus 19,6. Nämä on erittäin hyviä lukemia. Pikainen eväskatsaus, pizza Hawaii, 2 Nickersiä,
mehua täytteeksi pulloon, pikkumehu reppuun. 12.12 täällä. 9.05 startattiin Puksusta, niin sitäpä laskee paljonko meni. Melkein 61 kilsaan. Nyt aletaan syönnille ja sitten jatketaan. Sitten tauon jälkeen lähdetään ajelemaan vähän mutkaa sinne sun tänne. Tulee Nurmijärveä ja Jokelaa, Hyvinkäätä. Hyvinkäällä sitten seuraava checkpoint APC:llä. Sitä ennen kovaa ajua. Siitä kohti järven päätä sitten. Tuusulajärveä kierrellään parhaillaan. Asia selvä. Lähestymme järven päätä. Sillä välin kun hän taluttaa, minä syön lisää sokeria. Ja hetkeksi taas maanteiden laitoihin. Käydään Jäniksen linnassa. Seuraavalle kontrollille 50 kilsaa matkaa. Katsotaan ajostatistiikat tässä samalla, kun otettiin asia puheeksi. Kulunut 4 tuntia 59 minuuttia 20 sekuntia matkaa, 90,5. Keskinopeus kokonaisuudessa 18,1. Kello tulee 14.05. Hyvinkään on tällä reitillä 140 kilsan kohdalla. Ja nyt kun on 90 ajettu, niin saan tässä tällä sivulla muutaman mutkan ajella. Tällä näitä paikallisteitä siellä täällä sinne tänne ennen kuin on 140 kilsaa Hyvinkäällä täynnä. Ovella reitti siinä mielessä, että lakipiste 50 kilsan päässä lähtöpaikalta. Kahvin kaipuussa. Ehkä me Jokelasta saamme jostain kupin kahvia. Satanen kohta täynnä 4 kilsaa vaille suunnilleen. Työnteon vaihe menossa. Aina kun mikrotaukoilemme, tärkeää muistaa vähän tankatakin sokereita ja juotavaa ja suklaata ja pähkinää. Kuivahedelmiä löytyy myös. Ylitämme Vantaanjoen. Kotivesistö. Hitaasti tulee ne keskinopeuden kymmenykset. Ei se enää paljon reagoi tuossa, tuntuu kun tämän verran jo ajettu, niin aika pitkään pitäisi ajaa kovempaa tai hiljempaa, että siitä heilahtaa niin kuin enemmän. Äkkiä ne tippuu sitä tauolla. Niin, no siinä tauko on se jo kyllä. Se on joka tuo energia, se on jo lähössä. Nyt takia, että saa nopeasti tippiin vasta. Ihanaa. Vanha hirsitalo siihen kivasti tien varteen jätetty. Arvokkaasti harmaantunut. No tässä menee taas Vantaanjoki
Taitaa olla Nukarin koski. Tuossa jossain vieressä, siellä on se laavu, missä Jarnon kanssa käytiin silloin joskus sukeltamassa lumihankeen. Oi vitsi. Sweet memories. Ettei se vaan aurinko meinais vähän varovasti paistella pilvien läpi. Eihän se haittaisi. Mä sanoin, että olisi 140 kohdalla Hyvinkään kontrolli, mutta mä olen horissu. Se on 130 kilsaa. Mehän ollaan jo Hyvinkäällä. Rotsi on heitetty veksi ja täällä marinoidutaan randomerino päällä. Tai merinoidutaan Hyvinkään auringossa. Randomerinoituminen. Minut on merinoitu. Ei ole enää marinoitu. Randomerinaadi. Saavumme Hyvinkään APClle. Kontrolli numero 2. Vähän tämmöstä rallirataa pitkin. Mä oon aina kiinnostanut, mikä tämä on tämä polku tai tie täällä talon takana. Täällä näin. Nythän tänne oli reititetty kiertotie, kun Peltokummolan tielle oli ajo kielletty. Kelvejä pitkin. Jotain tietyitä sinne liian tehdään sitten. Mutta hyvää tietää jatkoa ajatelle. Täällä tulee aina rivetille pyörittyä, niin tostakin pääsee. 16 ja 21. Semmoiset eväät Hyvinkään ABCltä. Ollaan löyty pyörät lukkoja hienostuneesti, ollaan täällä kahvilan pöydässä nyt randokahvilla. Niin reippaasti ollaan ajeltu. Palkinnoksi kahvia. Nyt on tauko ohi. Se vietettiin mukavasti kahvipöydän ääressä. Kaupan kautta vielä käytiin viimeiset täydennykset hakemassa, mitä kukakin uskoo tarvivansa. Nyt vähän matkaa tästä, kun päästään tätä metsäpolkua, niin mennään tielle 130. Ja siitä sitten seuraava rasti Rajamäki. Vielä on hieman siis mutkittelua. Suurta tietä täältä tulisi Helsinkiin tommonen 54, mutta meillä on vielä 70 matkaa maaliin. 130 hypättiin sitten tänne Nopon tielle. Mä en oo ikään muuten tästä ennen ajanut. Aina ollut mielessä 130. Tämähän loppuu kohta. Jatketaanko 400 sille? Kyllä. Siitä sammulla silmillä auton rattiin huomenna. Tervetuloa Rajamäkeen. Oh no. Älä kaadu. Nyt on hauska kohta reitistäkö. Edessä näkyvä tie, joka nyt tuossa risteyksessä ylitämme, on semmonen, mitä tulimme tuolta oikealta Perttulan suunnalta ja jatkomme vasemmalle päin tuossa tunteja sitten. Siellä on edessä meillä gravel. Kyläjoen tie. Samaa tietä mitä tämäkin. Kiljavan suunnalta tänne saavuttiin Nurmijärvelle päin. Vähän lyhyt graveli, mutta mukava. Mikäs masina siinä on? Tampereen konepajan valmistama.
vähän kiipeilyä tänne viimeisille kympeille. Saas nähdäkö, nyt jo vähän höngästyttää. Tietysti se ei jaloissa missään tunnu, mutta katsotaan. Kuitenkin, että se vähän rupeaa tuntua kohta. Joo. Vaihteet. Taas ylitetään Vantaajoki. Moneskohan kerta tänään? Kilsaa maaliin. Ollaan tultu pitämään taukoa tänne Varjoisahan Mäntymetsikköön tuusulalaisille frisbeegolfiradalle. Ylämäissähän töitä on saanut jonkun verran tehdä, mutta siis helppoa ja kivaa edelleen. Olosuhteet suotuisat. Aurinkoa Hyvinkäältä alkaen sopivissa erissä. Loppulasettelut 30 kilsaa tavalliseen rauhalliseen tahtiin. Saa suorittaa. Hetki mennään vanhaa tuttua lentokenttäreittiä. Kyllähän se lentokone täytyy pongata lentokenttälenkillä. Onko Finnairi ihan lukee jo? Tää lukeeko nää Randonneurs Finland? Se voi kato, joo. Joo, kyllä joku tarkemmin katsoa. Oma kone. Kyllä. Siellä on kannatusjoukkoja siellä. Hyvin ajoitettu. Se on kunnia ylilento. Piu. Tämmöisen matkan jälkeen tarvii joo. Senkkerin tietä on vaan tästä ajeltu tuonne Katriinan tielle päin ja ihan tätä suomalaista sepeliteollisuutta ja asfalttia. 20 kilsaa. Kello 19.56. 2235 pitää olla viimeistään leimalla. Taas ylitetään Vantaajoki. Se oli aika mones kerta. Seutulan koski. Viimeistä kymppiä viedään. Olen vähän töttöröä. Kai sitä saa ollakin pitkien jälkeen. Tänään 200 ihan täydellistä. Miten se tämän paremmin voisi onnistua? Morjes, morjes. Jotenkin tuntuu, että tänään on menty nopsasti, vaikka en mä tiedä, se varmaan johtuu hyvistä olosuhteista ja siitä, että mitään ikävää ei ole sattunut. Helppoa ja kivaa. Työnteotkin on tehty ja jos tuntuu liian työnteolta syötiin, niin sitten muutu taas nautiskeluksi. Ihanaa, se voi olla Randonneuringin tätäkin. 1,5 kilsaa ja sitten 200 mittarissa. Sitten kun ollaan maalissa, niin ehkä 203. Taas lisää rivettejä ACP:n historiakirjoihin. Lähtö oli tästä S-Marketilta Maalinpirsi Shellille. Perinteet kunnia. Tätä brevettiähän on tuolta Kuumailmapallosta seurattu. Siellä on meidän semmonen live-seuranta ja tämmönen kameraryhmä. Ilmalähetystä tuonne maailmalle. Kyllä. Ranskaan ennen Peter Selini selostaja. Sanoi, että harrastelijat ajaa yläotteelta ja mitä näitä oli. Kyllä, just näitä joo. Vamos! Ale. Vauhtia. 3,5 minuuttia aikaa kerätä tuohon Vuoltsikalle. Jättiin katsoa, on 5 yli. No se on 11.57, kun me tullaan tähän. Niin muutama minuuttia vaille
12 tuntia. Mitähän 11 tuntia 57 minuuttia suoritusaikaa. Jeh. Kiitos Brevet-ajoseurasta pyöräilyseuran retkijaoston edustajat Juha ja Laura. Varmasti kaikki mukavat asiat on tuossa sanottu. Helppoa ja kivaa tänne ja palautusjuomaa Shellin pihalla. Kuitit tallessa ja Brevetti ajettu. Perinteinen retkijaoston kevät 200 tai alkukesä, mitä se nyt menneekään. Hyvä ystäväni, on tullut aika kiittää sinua tämän videon katselusta. Toivottavasti iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Takkuun varmasti tavataan seuraavalla kerralla jossakin joskus pyöräilyaiheisten aktiviteettien merkeissä. Kiitos kun olit mukana. Sanotaan yhteen äänen, että heippa! Heippa!